Tämä ei ole julkisuudessakin käynyt porukka, mitkä näitä miekkaleijonia, mitä siellä pyöri Suomessa. No tämä Arnio Remmi ja näin. Sehän on se Arnio, meinasit sitä poliisi Arnio vai? Joo. Ei saata, se on sieltä ajolta jo vai? Imuhan noista kertoo välillä, se aina kertoo noista Suomen. No sitähän sä oot Immun kanssa jossain tekemisissä ollut. Mitä mieltä sä oot Immusta? Kuinka hyviä kavereita, tilanteita? Mitä mieltä sä oot siitä, kun ihmiset sanoo, että sä oot tappanut naisen? Mä ymmärrän ihan hyvin niitä ihmisiä. Mä ymmärrän ihan siis täysin. Mä jouduin vankilaan. Ja vankilassa sain vielä toisen tuomion sen jälkeen lisää, kun mun tuomio nousi sinne 28 vuoteen melkein. Mä olin semmoinen todella niin kuin lahjakas kaveri, sellikaverina. Ja hänelle tuli sitten ilmoitus, että jos sä tuut ulkoilualueelle, niin sut lähtee henki. Ja tämä mun kaveri, niin me sanottiin sille monta kertaa, niin kuin, että mieti nyt tarkkaan, että sä tiedät, että ei tuolta niin kuin, ei tuolta ole moni palannut pois, niin kuin, että jos tämmöinen ilmoitus on tullut, niin se homma tapahtuu kyllä. Sitten kun me mentiin ulos, meidän selliovi aukesi, me mentiin turvatarkastukseen, niin se avasi mua siinä ja sanoi, että älä rukoile mulle. Ja sitten käveltiin sinne ulos ja ei siis kauan mennyt. Ja se on minun kovin hetki, kun nyt katsoo vierestä, kun joku tuommoinen asia tapahtuu. Ja siihen ei yksinkertaisesti voi tehdä yhtään mitään. Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kova ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer-kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta, jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon, ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Alrighty, todella paljon uudestaan pyydetty vieras Toni Hakala. Ollaan taas saatu tänne, Toni tulee meille taas kertomaan tarinoita. Ja jos sä et ole kuunnellut edellistä Tonin jaksoa, Original Cast 50 jakso taisi olla numerolta, niin käypä kuuntele se aluksi. Hyvä pohjustus Tonista, sä haluat kuulla ne jutut ennen tätä jaksoa, eli me takas sinne jaksoon ja sen jälkeen tuut kuuntelemaan tämän. Ja nyt ollaan saatu Toni tänne backiin. Toni, miten menee, ei ole vähän aikaa höpätelty? Mitäs tässä? Mukava kuulla suakin vähän pitkästä aikaa, ollaan oltu tekemisissä vähän aikaa, mutta joo, tässä on ollut paljon kaikkea puuhaa. Monenlaista projektia ja ton meidän salin kanssa ja pari sosiaaliprojektia ja vähän kaikkea treenihommaa ja
vähän kaikkea maanviljelyä sun muuta täällä, eli homma riittää kyllä. Mä kattelin, että sulla on, sä saat kanoja nyt, montaks kanaa teillä on? Joo, no tossa nyt kolme itse asiassa, mä en tiedä olisiko ollut haisu näitä, mikä tappoi vai vei yhden, mutta sitten kukko tappoi kaksi, mutta tota... Siis kukko tappoi kaksi kanaa? Niitä ei tipuja oikeastaan, semmosia vähän jo sylikokoisia semmosia. Niin, niin... Onko niitä nyt 8 kanaa, ei 7 kanaa ja 1 kukko, joo. Oho, miksi se tappoi sen? Miksi? Mä en tiedä. Kai se on varmaan se tota, en mä tiedä, siellä on varmaan hierarkinen kuvio on niinku... Hierarkinen kuvio niillä on aika semmonen selkeä, että kuka nukkuu ylempänä, niin on korkeamman hierarkiassa. Ja sitten kun tulee uusia tipuja, niin jos ei ne oikein miellytä kukon meininkeen, niin se... Jo molempien pääkallossa oli semmoinen pienen pieni tota, reikä vaan, niin mä veikkaan, että varmaan kukon nokka käynyt siellä jossain vaiheessa, kun sitä alkanut joku homma nyppiin. Niin miten kanojen hoito, siis mäkin ollaan tässä haaveltu kanoista sun muista, kun vähän rauhoittuu oma arki tässä, niin tota, miten paljon ne kanat sitten vaatii tavallaan duunia ja sitten paljon niissä saa kananmunia, onko se niin kuin yksi kananmuna melkein per päivä vai mites? Joo, no hyvä kana on semmoiset 250 munaa viiva 300 munaa vuodessa. Se on niin kuin hyvä kana. Ja jos ne, sanotaan, että jos ne on koko ajan vapaana, niin sitten ne kyllä saa aika paljon tuhoa aikaiseksi, mutta jos ne päästään tuossa joskus 5 aikoihin ulos ja sitten pimeän tulee, ne etsiikin sitten itsensä sinne, laittaa itsensä takaisin sinne niiden mestoille sitten tota kukkuun ja nukkuu, niin tota, eipä ne silleen, se on se aamusyöttö, iltasyöttö, paskojen vaihto ja pahnojen vaihto jossain, niin kuin, tai paskojen pois keruu, ei paskojen vaihto. Niin, että se menee sinne kanahäkki vältä omia torttuja tilalle. joo, kelasi käydä vetää kilpailumielisesti. Tota, joo, ei siinä ole siis niin kuin aamulla tota, aamuruokinta ja sitten iltaruokinta periaatteessa. Niin, eipä siinä. Onko ne antanut paljon elämän iloa vai onko ne ollut enemmän päävaivaa tuo vitun kanat, kun tuo kaiken? Kyllä ne on, niin kuin, kyllä niistä, sanotaan, että niitä on ihan Cliffa Chigala, mitä ne puuhaa tuossa noista. Koirat ja kissatkin alkaa mennä niiden kanssa niin kuin samaan, että ne kaikki toimii niin kuin yhdessä silleen, että kaikki voi olla vapaan samassa tilassa, että ei niin kuin, homma vaan soljuu menee, niin sitten se on ihan chilliin menoa sitten. Miten sun koira, ihmiset saattaa muistaa, viime podcastissa saattoi vilahtaakin Gordon pari kertaa, mutta mikä on se tarkka niin kuin, rotu, sun koiran rotu, se oli miksi? Se on, niin kuin, se on Pitbuller Bulli, eli se on tuommoinen niin kuin Pitbullin ja Rottweilerin sekoitus, narttu, josta sitten, joka sitten risteytettiin vielä ton niin kuin, ison bullin kanssa. Eli Gordon niin kuin, emo on Pitbulleri, eli Pitbullin ja Rottweilerin sekoitus, ja sitten sen isä on Bulli. Tämä XXL Bulli. Paljon Gordon painaa? Kyllä joku 45 kiloa varmaan painaa nyt. Vitsi, se näyttää paljon isommalle kyllä kuin 45 kiloa. Se on niin massiivis. Kuva vähän huijaa kyllä, mutta tuossa se makaa jaloissa. Joo. Ja Gordon otti ne kanat ihan niin kuin heti hyvin vai oliko se aluksi silleen, niin kuin, että dude, saanko mä syödä nää? Vai miten se niin kuin... No itse asiassa se yksi niistä tipuista, joka kuoli, niin tota... Yksi päivä mä laskin ne pihalle sitten, ja sitten mä siinä vähän kokeilin, niin kuin, että miten se yhteisellä menee. Niin sitten tota, sit se juoksen, kun se alkaa vähän silleen, että se homma alkaa niin kuin yhtäkkiä, että kaikki on ihan ok, mutta sitten jotain tapahtuu, ja sitten se juoksentelu alkaa. Sitten siellä aletaan juokseen. Niin tota, se toi yhden tipun, semmoisen ton kokoisen tipun niin kuin suussa takaisin. Tai niin kuin silleen, se otti sen suuhun, että mä vaan huusin silleen, että et pure, et pure sitä vitun kanaa, niin kuin, sitten vaan katsomaan hölmöä sieltä, että se tipu suus silleen, korvat pystyssä. Et mitä täällä nyt tekee, mä lasken maahan, sitten laski sen pois, ja tipu juoksi vahingoittumattomana pois. Se oli vähän niin kuin silleen, että eikö tämä pitänyt ottaa niin kuin kiinni, että nämä pääsivät niin kuin karkuun, että hän ajatteli varmaan vähän niin kuin auttaa, mutta sitten... Kävi vähän niin kuin mulle, että aina kun yrittää auttaa, niin homma menee vituiksi sitten, saa tyyt niskoon. Meillä on vähän ollut koirien kanssa semmoista auktoriteettia, kun ne on ehkä vähän semmoista uhmaikää, ne on nyt 5 kuukautisia, ja ne tietää kyllä, mikä on ei, ja mikä on niin kuin, tuu tänne ja mennä näin. Ja nyt ne on vähän tullut sitä vahtivaistoa, ne lähtee juoksemaan autojen perään, ja ne juoksee vittu pitkälle, ne juoksee 300 metriä naapurin auton perässä, ja mä huudan aina siellä kurkku ihan suoraan, jumalauta Lucifer, tänne, tiedätkö sä,
Se, ne ei kuule, ne vaan on se, nyt mä jahtaan tämän auton, tiedät sä. Ollut vähän sellaista koulutusta meillä kanssa täällä päin. Joo, se on niiden, niihin saa kyllä aikaa menee. Mutta Rottweiler on aika oppi aika nopeasti hommat, mutta se on vähän semmoinen, että sillä on lyhyt tommoinen keskittymiskyky. Joo, siis mä luulen, että tuo Rottweiler osui tosi nappiin. Mitä mä nyt oon ymmärtänyt, ainakin mitä meidänkin koirat on, niin ne on vähän niin kuin laiskoja, ne tykkää röhnöttää vaan, ja ne on vähän semmoisia niin kuin järjestyksen valvoja. Ne tykkää tsekkailla, ja sitten jos joku on off, niin sitten on hei, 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 tiedätkö, tsekkaa, tiedätkö, tota juttua. Me laitettiin itse asiassa sähkö nyt meidän farmin ympärille siihen aitaan, mutta siinä meidän portissa ei vielä ole sitä, niin ne pääsee sitten portista sit karkaamaan, mutta pari kertaa nappasi tällin siitä sähköairasta koiraa, niin kyllä se siellä häntä koipien välissä juoksi takaisin mun syliin, niin kuin, että kuka vittu on laaseri mua, mistä toi tuli toi isku? Joo, se, se vähän näpsäyttää, mutta kyllä se, eipä se sen kummosempi ole sellainen kunnon karja-aita, on sitä vähän eri juttu. Joo. Mä kysyin, jos mä sanoin, kun ne laittoi ne sähköt meidän aitoihin, niin mä just sanoin silleen, että niitä tyypeille, että meillä on noita kissanpentuja kanssa, että onko tämä vaara? Mä en halua löytää mun kolmea kissaa tuosta aidan vierestä sille kuolleena. Niin sanoin, että ei ole mitään vaaraa. Mä oletan, mä en tiedä sähköstä niin kuin mitään, mä oletan, että siinä ei niin kuin ole ampeereja ja sitten ei tee sit vaarallista. Mutta niin siinä mä olin sillä, että no, voiko mä koskea tuohon, jos mun kissat selvii tuosta, niin eihän mullakaan mitään hätää koskea. No se, joo joo, anna mennä vaan, tiedätkö, hymyssä suin, että me ei vaan gringo koske tuohon. Mä ajattelin, että se on tietysti sähkökärpäs lätkä tasoinen iskussa. Mä sanoin, no eipä tässä mitään. Niin, kylmä niin kuin jumakauta se nappasi siitä ihan hyvinkin kyllä. Ja ne nauro kippurassa ne äijät sitten siinä, että vitun gringo meni räpläämään taas aitaan. Kyllä siinä sydän alkaa vähän hakkaa kyllä. Kun... Joo, se tulee semmoinen pieni piikki tässä, jos ei oikein aamukahvi teikkää teriä, niin käy vähän siitä räpläämässä, niin kyllä sitten lähtee päivä käyntiin. Joo, tästä saadaankin hyvä aasin sieltä noihin sähkökokemuksiin. Niin kuin. Jengi oli silloin viimeksi, mä luin tuolta viestikentästä, siellä oli porukka ollut tosi pettyneitä, kun ei multa puhuttu mitään deep-juttuja siinä viime kertaisessa podcastissa. Tuosta sähköstä sen verran, että se on kyllä, mä itse asiassa miettinyt semmoista, että sitähän niin kuin tuommoinen, joskus on ollut semmoinen niitä elektrodeja, mitä pannaan lihaksiin niin kiinni, että voi treenaa, joskus semmoisen kuin jättää, jos jättää vyöksi vaikka kiinni, unohtaa, nukahtaa tai jotain tuommoista, niin siinä on kyllä aamulla semmoinen fiilis, että on niin kuin pari maratonia juostu käsillä tai jos semmoisen unohtaa kiinni, että kyllä se toimii. Joo. Kyllä se toimii, että lihakset tulee kyllä kipeäksi. miten muuten, kun sä sanoit, että sulla on se aamurutiinit sun muut, niin käydään nopeasti läpi, millainen on nykyään niin kuin Toni Hakkalan päivä? Käy silleen asteittain, kun sä heräät, mitä sä teet, koska mä tiedän, että sä et vittu pysäydy. Sä oot vittu nyt, sä oot aamulla herännyt, kello on nyt 8:30 illalla, sä oot silleen, joo, otetaan vielä pari tuntia podcastia tähän, tiedätkö, niin kuin, että sä oot semmoinen non-stoppi äijä, niin kerro sun päivää, miten sä niin kuin pusket sitä. Antaa hyvä perspektiivi ihmiselle vähän olla ahkeri nimittäin. No joo, kai se on toivottavasti ollut paikallaan niin pitkään, että se on ollut pienessä tilassa niin paljon, niin sitä haluaa sykkiä sinne tänne, kyllä energiaa löytyy. Päivä alkaa siinä 3:30-4:30 about. Jos tekee mieli nukkuu, niin sitten nukun onkin vähän yli 5. Mutta tästä mä aloittelen siinä aamulla kirjoittelemaan ja vähän meditoimaan ja kaiken maailman aamun rutiinisessioit siinä aamulla. Ja sitten 5 grammaa suola limevettä tauluun ja sitten lähdetään vetämään koiden kanssa lenkki. Sitten painellaan duuni 6:30. Ensimmäiset muksinnat ja puristelut on siinä 6:30-8. Sitten 8-9 on jujutsu, sitten on 9-10 nyrkkeily. Eikä siis sä pidät tunteja? Joo, tämä osallistun niihin itsekin. Niin kuin, että mä treenaan siellä mukaan porukan kanssa, riippuu vähän fiiliksestä. Sitten 11 on grappling tunti, sitten 12 on toinen pukupainitunti. Ja sitten mulla on yksityistunteisiin sit johonkin 3-2 asti. Sitten on jotain laskujen maksua lounasta siinä joskus 3-4 aikaa. Tai ensimmäinen ateria siis. Sitten se loppupäivä meneekin tässä pihalla pyöriessä. 5 aikaa pitää laskea kanat ulos. Eli sä oot melkein ollut 12 tuntia hereillä. Jos sä niin heräsit vaikka 3-4, sä oot melkein 12 tuntia ollut hereillä, sä oot tehnyt
5 tuntia jo liikuntaa, enemmänkin koiralenkki, sanotaan melkein 6 tuntia joo, mahdollisesti. Siis pelkkä duunikeikka, niin siitä tulee 4-5 tuntia putkeen joka päivä periaatteessa. Et on mulla semmosia päiviä, että mä menen tatamille 6.30 lähden sieltä yhdeltä pois silleen, että mä en ole kertaakaan pysähtynyt vielä oikein. Okei, sit lounastauon jälkeen, paljon kello on 4? Niin, tai se on oikeesti, se on mun ensimmäinen ateria, että mä paastoon sieltä ilta 8, ilta 9 sinne päivä 3, päivä 4 varmaan yleensä. Riippuu vähän. Jos nälättää, niin mä syön aikaisemmin, mutta voipa siinä oikein kerkeä syödä ennen kuin on duunista lähtenyt pois. Niin. Tai en mä syö ikinä ennen siis mitään fyysistä oikeastaan. Mä teen kaikkialla tyhjänä. Niin sitten päästään kanat tulos lähteä koirien kanssa toiselle lenkille. Ja sitten se ilta meneekin vähän niin kuin syödessä ja sitten jotain naputtelua vielä. Naputtelua jotain asiakkaiden kanssa, jotain kuulumisten vaihtoa ja tuommoista kaikkea pientä. Sitten joskus viimeistä 10:00 nukkuu. Että tämäkin meni vähän niin kuin, menee just hyvin tähän vielä viimeiseksi. Kun sä sanoit, että kaiken tyhjänä, niin ennen kuin sä menit vankilaan, niin oliko sulla samanlaisia tyylejä? Vai oliko se... Ei, koska mä mietin tuota just, että kun sun keho toimii noin hyvin, niin onko se, niin kuin, se on voinut vuosikymmenen aikana muuttua sellaiseksi, että sä toimit paastossa ihan eri tavalla kuin normaali ihminen? Joo, sanotaan näin, että olisiko se ollut 2012... Mä olin ollut joku 5 vuotta melkein kiinni, 4 vuotta, joo, 4-5 vuotta kiinni, niin siväissä alkoi olla jo semmoinen, nälkä oli alkanut jo niin kuin pääsee silleen, että ei oikein muistanut enää milloin oli ollut viimeksi niin kuin, täynnä, niin, kylläinen olo. Ja sit kun sua pidetään semmoisella kahdella kupilla riisiä, mitkä tarjoillaan kello 11 aamulla ja kello 3 päivällä, niin sit se se nälän tunne niinku tai se semmoinen, siinä tulee oltu aika tyhjänä, siis sanotaan, että jos saa pari kuppia riisiä päivässä joku siivui. Joskus ne lautaset oli semmoisia, että oli niinku kahvikupillinen riisiä, 2 siivua jotain niinku tommosta kuorettomannakin niinku tyyppistä makkaraa. 1/4 tomaattisiivusta, 3/4 papua. semmoisia aika laitti eväitä, niin siinä tuli niin kuin normaalistikin elettyä semmoista 18 tunnin paastoa niin kuin oikeastaan niin kuin ihan jo olosuhteiden pakosta. Ja sitten kaikki nälkälakot sun muut tommoset, niin niistä alkoi tajua, että kun sitä on keho... Sä puhut on niin kasuaalisti, toi tulee aina niin puskista, kun sua pitää... Ihmiset, kelatkaa tää, kun äijä on syönyt 5 vuotta, siellä on niinku kahvikupillisen niinku riisejä, 3 papuja, 1/4 tomaattia. Sitten saa idean, hei äijät, ruvetaan nälkälakkoon, lopetetaan tämänkin syön. Kuka keksii tuommoista enää? Niin, no siihen oli hyvä syy ja siihen oli hyvät motiivit ja perusta, mutta sun muut, niin se meni siinä ihan, se oli ihan mukavasti, tuommoinen 5-7 päivää syömättä, niin ei se tunnu enää missään siinä. Mutta siitä mä yllätyin, niin että kaikki tulokset, niin kuin kehonpainolla tehdyt kaikki treenit, niin ne aina niin kuin joka kerta, kun mitä pidempi paasto oli, niin ne niin kuin räjähti. Niin kuin, ne meni tosi paljon eteenpäin. Ja sitten sen jälkeen, kun sai jotain ruokaa, ja usein valikoima ei ollut mikään kauhean suuri, että meillä on tuossa 5 eri safkaa, mitä voi valita, sai just jotain banaaneja, joku 0,5 kiloa, sai jotain tomaatteja, joku 3-4 tomaattia, niin kuin tälleen tai jotain tuommoista, niin sitten söi aina yhtä komponenttia kerralla. Ja sitten siitä tuli niin kuin silleen, että hei, että tästä tulee niin kuin hyvä olo, kun syö vain yhtä komponenttia kerralla. Ja sitten sanotaanko näin, että syötin logistiikka niin kuin, ja se, että missä järjestyksessä tekee asiat. Ja sitten päällimmäisenä niin kuin suola. Et suolan käyttö oli niin kuin aika semmoista, suola auttoi niin kuin tosi moneen juttuun, että saattoi olla joskus tommonen niin kuin pidempi paasto tai pidempi nälkälakko, niin sehän menee niin kuin lähtee vähän niin kuin, jos ei sulla ole suolaa mineraaleja koneessa, niin lähtee paineet silleen, että siinä voi tulla vähän ihmeellisiä oloja, niin se suola jeesasi tosi paljon. Sitten alkoi sitten tajua, niin kuin, että hei, nämä omat vanhat ruokatottumukset, niin nämä on ollut aika niin kuin
vinksahtaneita tai niin kuin ne on niin kuin mennyt jotenkin ihmeellisesti sinne sivuun yhtäkkiä, että eipä sitä tarviikaan näin paljon ruokaa, mitä on kuvitellut, ja vaan veteli vittu satasen punnerussarjoja pitkin päivä. Jos oli sellaisia päiviä, että veti joka päivä punnerus, joku 1000 punnerusta, niin kuin silleen, että ihan, että aamulla 500, illalla 500 ja sitten huomenna uusiksi. No tämän, kun niin. Mä oon just miettinyt, kun aina me elämähän on yhtä olotilan hakua, me haetaan olotiloa, sitähän tää on. Niin tossakin, kun sä oot niin kuplassa ja näin, niin mä just mietin, että varmaan sit omasta kehosta pyritään saamaan mahdollisimman paljon olotiloja. On sitten vaikka venyttely, että sä vaan venyttelet, siitä voi tulla hyvän olon tunteita tai sinne punnerukset justiinsa. Mä vaan mietin siinä vaiheessa, että kun eikö siinä tule mitään sellaista fatigua, eikö sä poltat kaiken energian niin punnerukselle, että sit sä et saakaan sitä ravintoa. Oliko se koskaan niin huomasit, että se niin oli huono, että sä jumppailit, vai toimiko se keho vaan silti hyvin? Sanotaan näin, että meillähän on aina energiaa kehossa. Niin kuin, että sanotaan, että siitä lähtien, kun sulla on rasvaa kehossa, niin sisäelimissä on vielä rasvaa. Ja kyllä se keho saa käyttää niin kuin hammastakin polttoaineeksi. Että kyllä se, niin kuin, ne luut tihenee, sit jos paastoilla oikein huolella, että vedetään pari 300 päivää ilman ruokaa, tuollaisia pidempiä aikalakkoja, mitä mä tiedän, mitä on jengi vetänyt, niin on siellä oltu useampia kuukausia syömättä. Mutta sitten siellä yleensä aina joku on vähän heikommassa kunnossa, niin ne saattaa niinku prakaa. Sanotaan, että ihmisiä joskus välillä on menehtynytkin, mutta sitten niillä on ollut joku muu patologinen tilanne siinä päällä ehkä. Että pääasiassa niinku kyllä siinä vaiheessa, sit, kun se mieli menee sen homman ympärille, niin kaikki puhuu, että tulee parempi olo, vaikka kaikilla on semmoinen iso mörkö siellä, että apua tässä näkee nälkä. Mutta sitten se nälkä vaan hävii sieltä jonnekin niin kuin, jonkun sanotaan 70 tunnin päästä, ehkä 60-80 tunnin sisään. Siinä on semmoinen sweet spot, niin kuin, että sitten se niin kuin, täytyy varoa tuota niin kuin sanaa, siitä tuli muuten paljon noottia. niin taisi olla, joo. Se löytyy se sweet spotti siitä sanotaan 3 päivän jälkeen about. Et ihmistä luulee, että lihakset lähtee pois ja niinku, et sitä ei enää niinku, ei vittu taas 3 kertaa tuli putkeen, ettei huomaa. Niin, lähtee voimat pois ja ei pysty tekemään mitään, mutta se on ihan päinvastoin oikeastaan. Okei. Okay. No. Tässä ihmiset kuulitte, että kun valitatte joskus nälästä, niin miettikää toisin. Miten sä sanot, se on hyvin joskus, mä muistan, oota, se meni jotenkin, että on eri asia haluta ruokaa ja on eri asia, kun sä tarvitset ruokaa. Vai miten sä sanot, se muotoili se joskus tosi hyvin? Että... Joo, se on hyvinkin noin, että ruokaa me tarvitaan loppupeleissä hyvin vähän. Hyvin vähän. Meitä on vaan opetettu syömään liikaa. Mm. Ja jos ei joku halua olla 138-kiloinen Ronnie Coleman, niin vähemmänkin pärjää. Jep, kyllä. Palataan vähän backiin tässä sun historiassa, mistä jäi vähän aukkoa meidän viime keskustelustakin ja jatkokysymyksiä syntyi. Vitsi, muistaaks mä oikein, oliko se vuosi 2006, kun sä lähit Suomesta? 4. Eikö niin, sä palasit, kävit, joo, no niin. Eli 2004 sä lähit Suomesta, mä olin silloin ala-asteella, mutta mikä oli se niin kun, viimeinen syy, sit, kun sä, et nyt täytyy lähteä, että mikä sen ajoi siihen pisteeseen, että oliko täällä Suomessa, me ei olla Suomessa nyt, mutta siis oliko Suomessa sit, se oliko sä niin kun etsinnät päällä, mitä oli tapahtunut? No. Tämä ei ole julkisuudessakin käynyt porukka, mitkä näitä miekkaleijonia, mitä siellä pyöri Suomessa näissä erilaisissa tämmöisissä pikku epäselvissä tilanteissa. No tämä Arnion Remmi ja näin, niin siinä oli vähän puolia toisin semmoista pientä kiusattelua sinne tänne ja tonne. Ja oma elämä alkoi olla aika semmoista hektistä niin kuin ja. Sä sanoit se Arnio, meinasit sitä poliisi Arnio vai? Joo,
Ei, saat. Se on sieltä ajolta jo vai? Joo, sit mulla puhelin soi siis, puhelin soi niin kuin jopa tämän mutsi ja faija kiusattiin aika paljon kanssa. Kaikki läheisiä kiusattiin aika paljon kanssa. Sitten sen jälkeen, varsinkin kun mä olin muuttanut pois, että mulle soiteltiin välillä vähän yhdessä kännisiä ylityöpuheluita sieltä, mistä nyt soittikaan. Puhutaanko me virkavallasta vai sitten? Joo, siis että tuliko Vantaalta, tuliko Atarin puolelta vai KRPn puolelta, niin välillä ukkelit soitteli kännis mulle sinne Taimaahan ihan vaan vittuillakseen. No, meinaatko tulla takaisin? Mä olin, että no ei tästä vielä ole mikään kiire. Mutta sitten alkoi niin kiusaa aika paljon mun niin ympärillä olevia ihmisiä sille, mutta kyllä sekin loppui sitten jossain vaiheessa, kun ei ollut kumminkaan. Sanotaan, että ei ollut. Se oli jo selvää, että en mä tule takaisin. Niin ainakin sitten jossain vaiheessa luovutti sitten. Okei. Okay. Tämä oli siis kaikki, niin kuin oikeastaan, jos miettii, niin omia valintoja siis lähtee työskentelemään järjestäytyneen rikollisuuden kanssa monilla eri tasoilla, monen eri suuntaan, monien eri tahojen kanssa. Ja sitten pikkuhiljaa se oma kuvio siitä sit lähtikin vähän niin siihen suuntaan, että siitä tuli elämän malli ja semmoinen tapa elää siis suoraan. Ja siinä ei sitten ollut enää niin kuin sen enempää mitään ihmeellistä. Iimuhan noista kertoo välillä, se aina kertoo noista Suomen vesipyttileikeistä. Niin sitä sä oot Immun kanssa jossain tekemisissä ollut. Mitä mieltä sä oot Immusta? Mikä sun niin kuin suhde tähän on? Onko teillä ollut niin kuin, kuinka hyviä kavereita, tilanteita? Mitä mieltä sä oot tästä, kun se on sitten tullut niin kuin esille? Ja sanotaan näin, että Immu on sitten vähän, no, omissa on nykyään, mutta vähän jopa niin kuin no, sä tiedät varmaan aika hyvin, mitä se on. Mä en lähde siitä. Historiaa löytyy siis siitä elämästä, mitä silloin elettiin. Et Immuhan tuli meille duuniin baarikärpäseen silloin mun mielestä Häivälä Jonin vainaan poismenon johdosta ja tuli meille sitten sinne duuniin ja sitten siitä alettiin puuhastelemaan vähän kaiken näköistä. Ja jossain vaiheessa me sitten melkein aika just pari vuotta sen jälkeen muutin Suomesta pois sitten ja sen jälkeen en hirveästi enää ollut tekemisissä, mutta sitten kun mä pääsin pois, mä kuulin, että sekin oli joutunut sit käväseen tekemään tuommoisen saunakeikan siellä Suomessa sitten. Ja saunakeikan? Niin, kun ei alle 10 tuomiot ole mitään vankilakeikkoja, ne on saunakeikkoja kaikki, et ei 10 tuomio ole mikään. 10 tuomio ei ole 10 istuminen, vaikka ei mitään merit ei haeta, mutta sanotaan näin, että sitten me puhuttiin sen jälkeen, kun se oli päässyt pois jo. Oli kovasti tulossa tänne ja kaikkea ja puhuttiin vähän kaiken näköistä, mutta sitten se vaan, ollaan me tuossa välillä jotain viestitelty, mutta ei mitään ihmeellistä, niin kuin sanotaan näin, jokainen tallaa omalla tyylillä, jokaisella on se oma markkinansa ja oma kuvionsa, mitä tekee. Ja niin kuin viimeksi puhuttiin, niin mua ei silleen toi nappaa toi alamaailmasta sen enempää niin kuin puhuminen. Et siinä vaiheessa, kun sitä äärimmäistä väkivaltaa niin kuin on katsonut vierestä silleen tarpeeksi, niin eipä siinä ole sitten enää. Ei sitä jaksa silleen mennä niihin yksityiskohtiin sen enempää sitten enää. Mitä se opetti sulle? Se alamaailma, me ollaan puhuttu tästä Tonin kanssa aika paljon ja mä oon kuullut näitä tarinoita ja Toni jossain vaiheessa sanokin mulle näin, että siinä vaiheessa kun lähit Suomesta ja sä olit tehnyt sen valinnan tähän tai siihen elämään ja näin, niin sun ajatus siitä, niin kun, että miten tää tulee ikinä loppumaan, sulla oli siitä jo vähän semmonen niin kun, että tämä tulee päättyä tavalla tai toisella huonosti, ennemmin tai myöhemmin. Vähän niin kuin, oliko sinulla tämmöinen mindsetti siinä? Vai miten ajattelit sä mukaan, että sä tuut, kaikki tulee menee hyvin ja jossain vaiheessa mä sitten jään kaikesta ja mulla on 5 miljoonaa käteisenä ja mä voin vaan elellä. Mä en usko, että sä, niin kun, koska se oli niin adrenaliinipitoista ja hurjaa tapahtumaa, niin mitä ajattelit sä, että se tulee päättyä tolleen vai?
Siinä tulee vähän semmoinen vauhtisokeus, niin kuin, että sanotaan, että siinä vaiheessa, kun se on puukotettu ja ammuttu ja sä oot vetänyt autoja ympäri ja tapahtunut vaikka mitä, saanut kirveestä päähän ja vaikka mitä, niin sitten se henki ei lähde. Niin siinä tulee vähän semmoinen fiilis, että mitä, eikö tämä niinku lopukaan millään. Ja, kuolematon olo. Niitä itse asiassa, no siitä mä oon paljon puhunutkin ihmisille, että ei täältä lähdetä pois ennen kuin se duuni on tehty, että turha yrittää. Niin, että mä oon katsonut tuossa 10 vuoden aikaa, kun ihmistä oikeasti halutaan, niin se halutaan hengiltä ja sitä yritetään kovasti, sitä niin kuin tehdään, siihen kehitetään tapoja. Se ei vaan vittu onnistu. Et niin kuin, että jos ei se hetki ole sillä tyypillä, niin ei täältä lähdetä pois. Et se on ihan, voitte olla ihan huoletta kaikki, ketkä pelkäätte kuolemaa. Et vaikka yrittäisit itse kovasti, niin sekään ei onnistu. Sen joku pilaa sen toimen jollain tavalla sitten. Eli sen sä opit ainakin, että se... Miten tämä nyt sanotaan, että tämä satu on jo etukäteen kirjoitettu vähän niin kuin se meidän, jokaisen meidän tarina vähän niin kuin päivä, milloin se loppuu ja se end chapter on vähän niin kuin kirjoitettu, että se, niin kuin, sen, siihen sä uskot nyt aika vahvasti. No, jos sanotaan näin, että kardekistit ja sitten noi spiritistit, niin. Ne väittäisi, että me ollaan itse tämä koko juttu kirjoitettu aina jokainen meistä, ennen kuin tänne tullaan takaisin. Jokainen sitten katsoo, miltä kantilta haluaa katsoa. Jos sitä haluaa katsoa, niin kuin sanotaanko, että mistä näkökulmasta haluaa katsoa. Yleensä meillä on jokaisella aina joku softa sinne on laitettu. Että oli se sitten kristinusko tai Allahiin tai Buddhaan tai Hinduun tai mihin nyt onkaan, niin alakerran porukkaa tai mitä nyt onkaan. Sillä tavalla sä ajattelet, koska uskonnon 3 peruspilariahan niin kuin ne on pakko olla siellä, muuten se homma ei toimi. Eli sun pitää uskoa siihen, sun pitää käännyttää itsesi ja käännyttää muita. Ja sitten siellä on se paratiisi tai se pelastuksen niin kuin, lupaus, että uskonto, jos otat 1 noista 3 pilareista pois, niin se kaatuu maahan sitten. Että ideologia on sitten ihan eri juttu. Niin tavallaan, mä aluksi aloin epäillä että muiden käännyttämistä, mutta jos et käännytä muita, niin se ei jatku. Se päättyy siellä sun sukupolveissa. Elikkä... Joo, sitähän se Muhammetti kelaili silloin, kun se joitain satoja vuosia Jeesuksen jälkeen alkoi noita hommia miettiä. Niin sen takia sinne taisi tulla se 40 jalkavaimoa kanssa, niin kuin, että se homma leviäisi vähän nopeammin. Mutta jos ei käännytetä ihmisiä, niin se homma ei levi. No mitä muuta sä opit siitä alamaailmasta? Muuttuiko sun niin ajatukset ihmisiä kohti, ihmisarvoi? Sä näit niin ekstriim asioita siinä vertuna esimerkiksi, mitä mun elämä on ollut. Niin... No, jos sanotaan näin, että äläkä vastaa, että rikos kannattaa, se on väärä vastaus tässä. Joo, se kannattaa niin pitkään kuin ei jää kiinni. Mutta koska tuolla on paljon ihmisiä, mitkä tekee rikoksia joka päivä, ne jää kiinni, niin sitten ei kukaan tiedä mitään. Niin kannattaahan se. Kannattaahan se. Mutta sitten kun sä jäät kiinni, niin sitten se ei enää kannata. Eli toi aihe, niin rosvojen puolella, poliisien puolella, pappien puolella. Politiikka. Ja niin kuin siis ihan, olisi ihan sama, mikä rykmentti, mikä alue se on, aihe. Niin sieltä löytyy hyviä ihmisiä ja huonoja ihmisiä. Et ei rikollisuus ole täysin mätä, eikä poliisi tai tuomaristo ole täysin pyhä. Tai papisto. Niin, että se on vaan, näin se vaan. Me ollaan kaikki ihmisiä, meillä on päivämme ja meillä on hetkemme. Ja se on sitä ainaista itsensä vartiointia, että mitä tekee, mitä nyt tekee ja mitä nyt tuomitsee, joko vai eikö tuomitse, armahtaa, kun eikö armahda, sitähän se on. Miten siinä, kun sit jäät kiinni ja sä joudut sisään, niin
jos edes muistat, tätä varmaan voi olla aika ihmeessä pää ollut silloin, mutta ne ensimmäiset hetket tavallaan, kun sut laitetaan linnaan, ensimmäiset tilanteet, hajut, mitä siinä niin kuin päässä liikkuu? Oletko ihan shokissa siitä tuomiosta vai miten se reagoi? Eikö se on niin ekstrim paikka omalla tavallaan vai olitko vaan ihan rauhassa siinä? Mä vaan haluan uskoa, että sä oot vaan silleen Hakuna Matata, että sä et voi, että sulla on shokkitila, jotain siinä niin kuin pakko tapahtuu, niin kuin ne ajatukset, se on niin kuin pyörämyrsky varmasti. Niin, no, tuosta puuttuu pari tuommoista aika teknisesti tärkeää komponenttia, eli kun mä menin, niin mä en osannut hirveän hyvin portugalia, mutta jotain kumminkin. Sitten se, että mä olin ulkomaalainen ja mua syytettiin semmoisesta rikoksesta ja mut tuomittiin semmoisesta rikoksesta, mikä on monen mielestä hyvin tämmöinen halveksittava teko, joka kaiken järjen mukaan pitäisi viedä multa henki sit siellä vankilassa, koska eihän kukaan tykkää naisten tappajista ja tällä tavalla niin kuin näin. Ja sitten siinä oli vielä semmoinen pikku lisämauste, että kun poliisi ei löytänyt sitä ruumista, mitä etittiin 47 päivää, niin yksi päivä teki mulle tommosen niin kuin body searchin siellä sellissä. Ja sitten mulla oli tossa noin 4-5 tommosta niin kuin, olisiko noin, sanotaan nyt tälleen epävirallisesti, niin lasinpalasia ihon alla, mitkä sitten käytiin ultraäädessä ja röntgenissä käytiin sitten poliisin johdosta. Ne vei mut sinne, otti televisioporukan mukaan, kuvasi sen koko reissu. Musta ei otettu röntgeniä eikä ultraääntä, mutta mulle lyötiin paperikouraa, missä oli niin kuin, että ne oli löytänyt, että mulla oli 4 timanttia ihon alla, minkä arvo oli 80 000 €. Ja tää sitten tietenkin nostaa vähän jo panoksia siinä vaiheessa, kun sä menet vankilaan sisälle ja telkkarista on tullut ulos sun naamataulu. Ja ai saatana! Sulla on 4 timanttia kehon alla ja nyt sut viedään Supermaxiin korkeimman turvallisuusluokituksen vankilaan ja alas siitä sitten eteenpäin. Homman nimi oli se, että ne halusivat puristaa mua vähän, että jos mä autan niitä löytää sitä ruumista, niin ne vie mut sitten pahimpaan mahdolliseen paikkaan, jossa mut tavataan ja ne timantit otetaan pois. Ja oliko sulla oikeasti timantteja siellä ihoalla? Niin, no, tätä on monet kysynyt. Mutta antaa se olla tälleen. Tämä jännitys. Niin, tai jätetään tälleen tämä homma, että jos on, niin on, jos ei ole, niin ei ole. Okei. Okay. Mutta siihen saatiin vähän tuonne pieni lisämomentti sit jännitykseen siinä sit vähän. Ja sanotaan, että oli paljon ulkoilualueella, kun meni, niin monet katsoi mun niin kuin vyötäröä, aina katsoi mua ja katsoi mun vyötäröä, että missäs ne on ne kiiltävät. Kyllä siellä sai omasta keklusta pitää kiinni välillä ihan vähän tiukempaa kuin joku, joka lähti kävelemään kohti, mistä miettii, että no niin, nyt katsotaan. Mutta ihmisillä on semmoinen kela, että vankila on niin kuin hyvin semmoinen organisoimaton ja villi paikka. No onhan se, mutta siellä on hyvin tarkat säännötkin, miten homman pitää toimia ja mitä voi tehdä ja mitä ei voi tehdä. Ja sanotaanko näin, että alamaailma tietää, minkä takia tietyt asiat tapahtuu. Jos sä mietit kehonrakennuspiirejä, niin kyllä sä tiedät, mitä siellä tapahtuu, vaikka et sä ole vielä välttämättä läsnä. Ne huhut kiirii, joku tuntee jonkun ja sä tiedät sitten, mitä jossain tilanteessa on tapahtunut, koska sä tunnet jonkun, joka on ollut jossain ja näin ja näin. Niin siinä mielessä mulla ei ollut niin kuin huolen häivää missään vaiheessa. Ja mä olin jo sen verran sanotaanko näin, että urallani edistyneenä ja edistyneiden henkilöiden kanssa tekemisissä, että tällaista ongelmaa ei ollut, koska sanotaanko näin, että kaikille on, jokaiselle löytyy kengittäjä ja mitä nöyremmin ja kunnioittavammin kävelee, niin sitä vähemmän tarvii tehdä ylitöitä, sanotaanko näin. Eli ajatuksena, eli sä menet sisään, sä et puhu kieltä, sulla on vähän pelkoa,
tuleekohan täällä kohta jotain. Milloin sä alkoi vähän niin kuin rauhoittumaan tai sä aloit niin kuin ymmärtämään, sä oot semmoista niin kuin, tai stabiloituksen missään vaiheessa semmoinen, niin kuin, että sä alkoi niin kuin aika juoksen nopeammin vai milloin sellaisen niin kuin tavallaan niin kuin laitostui ja alkoi tottumaan siihen, tiedät sä? No kyllä siinä laitostumisessa menee semmoinen. Kyllä siinä semmoinen 7-10 vuotta melkein menee. Tää! Että kyllä semmoinen 5 vuotta menee, 5-7-8 vuotta menee ennen kuin sulla alkaa vähän niin kuin se ulkomaailma menettää silleen merkityksensä, että sä et niin kuin, no joo, 2 vuoden sisällä sä alat vaan elää sitä jo sisämaailmaa, ulkomaailma lähtee pois, 5-6-7 vuoden sisään sä elät pelkästään sitä ja et oikeastaan edes viitti unelmoida ulospääsystä, koska se haittaa sun siellä selviytymistä. Sä oot niin hyvin keskittynyt siihen elämään, mitä siellä eletään ja se on se sun juttu ja sit se vaan tapa miten se kroppa kaatuu siinä sun edessä, niin sit se vaan se muuttuu. Mulla tota, sanotaan, että siinä on kuin 3 eka vuoden sisään, niin näin jo varmaan semmoisen 12-15 niin kuin murhaa suurin piirtein siinä heti. Oli semmoisia päiviä, että kun meni pelaa futista, niin meni käymään semmoisen suihkumuurin takan kuuseen, niin siellä oli joku pötköttää ja sitten niin valmiiksi. Piti käydä katsoa joku muun mielestä kuusi paikaksi, ei viittynyt siihen laskeen enää. Mutta elämä on niin raadollista, että siitä tulee jossain vaiheessa semmoinen, niin kuin, että sä huomaat, että sitä on muuttunut tosi huonoon suuntaan, koska sä et enää, sua ei säväytä enää tommoset asiat sitten, koska siitä on tullut jo rutiini. No mennään tohon vähän, ihmiset ehkä haluaa tietää, kun sä sanot, että se, niin kun, se ei ole villipaikka. Niin kun, siellä on varmasti ne vankilan säännöt, ja sitten on, oletan, että teillä on omat vankien lait säännöt. Mitä mä tarkoitan täällä, niin kun sä sanot, että esimerkiksi sun tilanteessa sitä sun tuomiota halveksuttiin ja tälleen. Oliko siellä muita asioita esimerkiksi, kun ihmiset tietenkin ajattelee, niin kun, että sä legendaarinen ihminen juttu, että sä tiputat saippua suihkussa tai tällaisia, niin oliko siellä tällaisia asioita, onko se kielletty, mitä sääntöjä siellä on ja miten siellä, niin kun, onko siellä niin kun sopimuksia, että okei, toi ihminen sä ei ansaitse elää, että nyt tuo tapetaan, tai onko siellä niin semmoisia niin vangeja niin omia lakeja, kun sä sanot, että se ei on. Siis ei mua ei missään vaiheessa kukaan ole siellä halveksinut juuri sen takia, koska alamaailma tietää, mistä tuossa koko kuviossa on kyse. Mutta boodit löytyy ja niiden mukaan eletään ja kuka ei niiden mukaan elä, niin se on voi. Ja se homma tapahtuu kyllä, että sitä ei kannata kuvitella, että sitä on iso vahva vikkelä tai mustavyö tai on paljon kavereita. Se homma tapahtuu kyllä. Että se on niinku, se on vaan, niin se vaan on, että se on kuin junaveessa, että se toimii. Mitä tämmöisiä sääntöjä on? Mitä ne lait sit mahdollisesti on? Niin kuin, että saako siellä varastaa toiselta halvilta vai niin kuin, eikö ihan oikeasti? Ei me ymmärretä, ei me tiedetä. Ne on niin kuin, voisin sanoa tälle, että... Onko siellä niin kuin hierarkia, niin kuin näkee? Että no ei, siis hierarkia ei ole, että kaikki on samalla viivalla, mutta sitten taas totta kai, koska paikkahan on jo silleen, että sinulta on riisuttu sun ekonominen niin kuin valmius pois, että vaikka sulla on miljoonia ulkona, niin siellä sisällä et sä pysty käyttämään, niin ellei se paikka ole itsessään jo niin korruptoitunut, että vanginvartijat sun muut kaikki on niin kuin mukana siinä touhussa. Semmoisiakin paikkoja on. Et niin kuin mä just sanon, että ei voi sanoa, että kaikki vanginvartijat on paskiaisia tai kaikki rosvot on sitä tai kaikki poliisit on tätä. Ei se vaan ole niin. Jokainen meistä on yksilö ja jokainen toimii sillä yksilöllisellä tavallaan, miten haluaa toimia. Ja tämmöisiä asioita on siis paljon, että esimerkiksi toisen ihmisen visiittiin, niin sä et saa katsoa sitä ollenkaan. Jos toisen ihmisen visiitti tulee, niin sä käännyt saman tien seinään vasten, niin kuin, et katso sitä. Toisen ihmisen
sä et voi lähettää kenenkään toisen ihmisen niin kuin perheelle korttia tai kirjettä niin kuin tolleen yhtäkkiä ja näin. Ja sä et voi lopettaa keskustelun, sä keskustelet jonkun kanssa, niin sä et voi vaan sille sanoa, että vittu ihan sama ja lähet, käännät selää ja lähet pois. Tuommoisia ei voi tehdä, niin kuin, että se homma, se pitää, että todella kohtelias ja kunnioittava sävy kaikessa niin kuin yleensä aina ja ei voi solvaa, ei voi haukkua. Siis se toimii kyllä niin kuin omalla tavallaan hyvinkin hienosti se homma, mutta se vaatii sit niitä kroppia aina muutaman ikävä kyllä, että se homma ei toimi niin kivasti silloin, kun jengi ei kuole. Mutta sitten kun jengi kuolee se 2-5 päivässä tai viikossa, niin sitten se homma toimii kuin junaveessa. Kukaan ei ole velkaa kenellekään ja kukaan ei vittuille kenellekään, kukaan ei riitele mistään. Kaikki pyytää vaan varjoltansa niin kuin lupaa, että kaikki on hyvin. Okei. Okay. Luvan kanssa vaan. No toi on aika hurja. Milloin tuolla se sitten niin kuin tottuu, että sä sanot, että jengi tippuu jatkuvasti? Niin olit sä jossain vaiheessa, tai tulee, missä vaiheessa tulee semmoinen, niin kuin, että sä oot vaan vaikka ja vittu pelaat shakkiä tai mitä ikinä siellä tehdään pihalla ja sitten yhtäkkiä katsot sillä, Jaakot lähti pää. Niin kuin, koska sehän vaan varmasti, se on pakko tapahtua, eikö niin? Koska jos sitä tapahtuu jatkuvasti, että se on niin kuin ihan normi asia melkein tavallaan, että ihmisiä kuolee, niin... Joo, se on... Kaikilla on se oma numeronsa, että joillekin se on yksi ja toiselle se on sitten... Ei ole. Et se on vähän... Se on yksilöllistä sekin, että... Et omalla kohdalla mä huomasin siinä vaiheessa, kun tapahtui kaikkea ihmeellistä ja sitten se, kun näkee, että joku oksentaa siinä vieressä, kun jotain avataan kurkusta persereikäästi auki ja koko sisälmykset pihalle sun muuta, niin sitten niin sä huomaat, että sitä on tapahtunut, sä oot nähnyt niin paloteltu ihmisiä jo sen verran, että sus ei tule tuommoista reaktioa enää ja sitten sä huomaatkin, että nyt sinua alkaa häiritsee se, että sinuun ei tule tuota reaktio, koska sinä olet jo tottunut siihen. Ja nyt sinua omalla tavallaan se on sun pelastus, mutta omalla tavallaan se on sun kirous. Ja sitten se on vähän, mutta kaikkeen tottuu. Kaikkeen tottuu ja sehän se onkin se, vähän se homman kummallisuus, koska kyllähän siis ruumishuoneellakin, niin sielläkin vitsaillaan, että ja ne ihmiset tekee sitä työkseen. Se on vaan, mitä kovempi duuni, niin sitä rankemmat vitsit, että niin se ikävä kyllä vaan on. Että kyllä siellä joskus, kyllä mä näin ihmisen päällä pelattavan futista jossain, ei sillä nyt voi futista pelaa, mutta sitten jotkut leikki siellä niin kuin silleen omalta, tai se oli semmoinen tapa häpäistä niin kuin toinen, mutta tuommoisissakin jutuissa niin on omat rajansa kyllä, mikä oli semmoinen, mikä on mun mielestä ollut niin kuin hyvin semmoinen koskettava tilanne aina, että kun kaksi henkilöä mittelee loppuun asti sen tilanteen, niin sen jälkeen, kun toinen on pudonnut, niin kaikki taputtaa, koko ulkoilualue niin kuin lopettaa, mitä on tekemässä, ja kaikki taputtaa minuutin verran siinä, ja sitten sen jälkeen homma jatkuu. Siis selvänä hieman mennessä, että se tappelee kuolemaan asti vai, ja sitten niin, se on ohi. Tai siis noin aika tommosia romantisoituja tilanteita, että kaksi miestä jonkun ringin keskellä tappelee loppuun asti, että noin toi on niin kuin tommonen maskuliinisen romanttisuuden kliimaksi niin sanotusti meille, ketkä taistelusta tykkää, niin. Mutta sitten kun jonkun pitää mennä, niin sit sen pitää mennä, mutta silti sen jälkeen, että kun se meni, niin sille taputetaan sille, kuka meni, ja sitten sille tai niille, ketkä sen teki. Ja niille annetaan sitten se, niin sanotusti se, molemmille annetaan se kunnianosoitus niin kuin siitä itse tapahtumasta, elämästä, kuolemasta, teosta, voitosta, niille nyt, mutta se on vaan semmoinen tyylinen tapa. Että kaikki pysähtyy siksi aikaa ja taputtaa minuutin ja sitten itse homma ohi. Se on ai vittu, mulla tuli jotenkin outo olo tänne vattaan, kun sä puhut tommosia. En mä pahoinvointia, mutta vähän niin kuin, että huhhuh. Niin, se on kyllä semmoinen, niin se on semmoinen paikka, että kun sä meet aurinkoon, sanotaan näin, supermaxis, missä mä olin sen suurimman osan ajasta, niin miehiä tulee
käytävästä turvallisuustarkastuksesta siihen lisäturvallisuustarkastuskoppiin, mikä on sellainen metallihäkki, missä sä teet sitten vielä toisen turvallisuustarkastuksen sen jälkeen, kun sut on tarkastettu sellin ovella. Ja sitten siinä on kaksi vartijaa, niin sit siinä, kun sä tuut ulos, niin siellä häkin sisällä kaikki tekee ristimerkin, vaikka olisi kuinka kovis, koska sä et ikinä tiedä, tuut sä takas sieltä. Ja se voi olla sun viimeinen hetki, kun sä näet aurinkoa, että sen takia se aurinko on kova juttu edelleenkin. Niin, että se on arvokas juttu, sanotaanko näin. Miten sitten, kun sä pihalla, sanotaan nyt näin, pihalla, jolta lähtee henki ja se, joka sen hengen vei siltä, niin mitä sille ihmiselle tapahtuu? No ei, se on yleensä vähän semmoinen... No. Ei ne ole silleen ne vaarat, että voi sanoa, no Janne, mitä sä nyt menit tekemään, come on, no niin. Ei, ottaako se kiinni, laittaako se eristyksiin vai... No yleensä jos tuommoinen henkilö saadaan kiinni ylipäätänsä siitä, niin ne on yleensä jo semmoisia, sanotaan, että hyvin suurin osa on jo semmoisia, että niillä on jo sitä tuomioa siinä sen verran, että no on turha osoitella sormella. Niin kuin, mutta toi koko homma, niin se on hyvin semmoista, miten mä sanoisin, siinä on semmoinen tietynlainen Tukholman syndrooma päällä koko aika, että me sairaalla tavalla tykätään siitä kommunikaatiosta, siitä kunnioituksesta, mikä on vanginvartijoiden ja vankien välillä, kun se toimii. Ja ne vaan toimittaa virkaansa. Sitten sä vähän vaan meet tekee paperityöt ja käyt ottamassa sen yhden kaadon lisään niskoilles ja homma jatkuu. Sä palaat ehkä samalle auringonottoajalle vielä pelaa futista sen jälkeen, mutta sä saat sitten parikymppiä siitä ehkä lisää, joskus et. Ja lakihan on siis työkalu, että sillä pystyy tehdä mitä vaan. Että paperihan ottaa mitä tahansa vastaan ja tuomarin pää on kuin vauvan pylly, että sä ettei ikinä tiedä, mitä sieltä tulee. Mut miten toi, Anna, mä niin kun haluan vain käydä tämän prosessin läpi, mä ymmärrän. Eli tapahtuu vaikka nyt murha, mikä sitten sanotaan. Sitten vaikka nähdään, että kuka sen teki, meneekö se sitten jonkin oikeuteen, viedäkö se sitten pois vankilasta, käydään se prosessi läpi vai ilmoittaako ne vaan, jos, että joo, nyt tuli tämmöinen päätös tuomarilta? Niin vai... jos siihen saadaan joku liitetty, että aika useinhan kukaan ei näe eikä kukaan tiedä mitä, kun jengi puhuu vielä vähemmän, jos jostain saa jotain materiaalia, valo, niin kuin siis kuvamateriaalia tai jotain tuommoista, sitä se on eri juttu. Sittenhän sulla on jo tutkinta. Mutta esimerkiksi meidän sellistä, kun välillä löytyy jotain tuommoista, niin sitten se on ne vaan vielä kaikki eristyksiä ja kuulustelee yksi kerrallaan 30 päivää suurin piirtein. Ja se homma on, niin kuin kaikki sanoo, että en tiedä. Heräsin aamun, niin tuossa se oli. Tai sitten vaan ei sano mitään. Se on vaan... Eipä siinä oikein voi tehdä mitään, et sä nyt voi laittaa kaikille siitä murhaa, ketkä siellä sellissä on. Ja et sä voi nyt yhdellekään ottaa siitä, et kun oikein on semmoisia juttuja, että poliisi ei tule hirveän nopeasti sinne niin selvittelee. Et se kroppa hilataan niillä samoilla kärryillä veke sieltä, millä meidän safka tuodaan. Ja poliisi tulee sinne sitten jossain vaiheessa sitä hommaa selvittelee, mutta tilanne on mennyt jo, niin kuin mä oon sanonut. Et turvallisuutta ei ole olemassakaan, että sitä on ihan turha kuvitella, että tuolla joku jotain puolustelee tai turvaa. Et kyllä kun tilanne on mennyt, niin se on mennyt jo silloin, turha soitella poliisille sen jälkeen. Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset.
HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan, kun sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissanristiäiset, juhannuspippalot, pullamunkit, sun muut ohjelmaan kuulumattomat asiat. Koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on kyllä sir, haluatko että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin. Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausierissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta. Mä tiedän meidän keskustelujen jälkeen tosi paljon siitä, että sä oot omalla tavalla tosi uskonnollinen ja spirituaalinen, hengellinen ihminen. Sulla on tapahtunut paljon niin kuin, luonnollisia, mutta nyt normaali ihmis mielestä yliluonnollisia asioita. Niin, tuleeko sulla mitään tarinaa mieleen siitä, kun esimerkiksi miten sä havaitsit tällä, kun sä puhuit esimerkiksi siitä, että, mitä, että jokaisen meidän päivä on jo tavallaan kiirtetty kalenteriin, milloin se loppuu näin, niin huomasit sä mitään semmoisia niin kuin, tai asioita, mitä sä koit, semmoisia, jotka niin kuin muutti sun käsitystä tai uskomusta, että se niin kuin tapahtui joku täysin erilainen spirituaalinen, että sä löysit itsestä tai mitä ikinä niin kuin erikoisuuksia, niin kuin, koska tuohan niin kuin, tuohon varmasti pakko tapahtuu, siellä niin paljon energiaa liikkuu eteenpäin ja lähtee ja katoaa, ja ihmisillä on erilaisia uskontoja, erilaisten uskontotaustojen myötä tulee varmasti jakaa pohdintoja. Niin... Se on hyvin spirituaalinen paikka, siis se on hyvin energeettisesti hyvin latautunut paikka myös. Ja hyvä ja paha on läsnä aina. Ja sen huomaa, sen tuntee ja sen pystyy kokemaan kyllä, mutta sitä pitää etsiä. Että ei se, joillekin se tapahtuu silleen, kun sulle pitää tulla joku tieto jostain, että joku asia voi tapahtua, niin sulle ilmoittaa siitä. Mutta sitten jossain vaiheessa, tai kun sitä haluaa syventyä johonkin asioihin, niin sitä pitää kyllä etsiä sitten. Että oli se sitten yläkerros tai alakerros, niin sitä pitää kyllä etsiä. Siihen pitää omistautua ja osoittaa se, että kiinnostaa. Miten, kun sä sanoit, että siellä yläkerta ja pahakerta, no oliko siellä sellaisia pahoja energioita paljon, koska varmasti ihmiset varmaan luki raamattuja ja haki voimaa uskonnosta sun muista, mutta oliko siellä sitten sellaista niin kuin pahaa uskoa, niin kuin, en mä nyt sano saatanan palvontaa, mutta jotain tämmöistä, niin kuin, että sä huomaat, että toi ihminen on tosi paha ja sieltä tulee selvästi tosi pahaa energiaa, niin kuin, huomasit semmoista niin kuin, oikeaa pahuutta tavallaan niin kuin spirituaalisesti? Kyllä, kyllä siis. Ihan mustaa magiaa, ihan siis tosi diippiä kama, silleen, että sitä katsoo eikä usko, sitä vaan ei sitä pysty selittämään. Ne nyt on, kirjassa siitä on sitten tietenkin enemmän, mutta voin sanoa tälleen, että se suunta, minkä sä valitset, niin
valitse hyvin, koska se tie on pitkä ja se tulee sut yllättää. Oli se sitten oikein vasen ylös tai alas, niin joka suuntaan niin tulet yllättymään kyllä, mitä pidemmälle menet. Itsellä tapahtui monenlaisia semmoisia, no mä itse kyllä pyysin ja hakeuduin ja omistauduin asialle kyllä ja halusin nähdä, että nyt kun tässä ollaan, niin tämän kerta pikkurille on annettu ja pirulle, niin miksei tässä niistä tanssisi pari valssia samalla. Niin kyllä se sieltä tuli sitten. Kyllä se sieltä tuli ja sain kokea kyllä. Niin pahuuden. Kyllä, sain kokea kyllä sen omalla tavallani ja hyvin monella tavalla myös. Ja kaikkea, mitä siihen kuuluu sitten, että ei se ole pelkkää. Pahuus on hyvin laaja käsite, missä on paljon kerroksia ja dimensioita tietenkin. Niin kuin hyvyys. Ja molempiin pystyy omistautumaan samalla tavalla. Se on sama duuni. Sanotaanko näin, että ei demonit pidä enkeleitä hyvinä, eikä enkelit demoneita pidä hyvinä. Ne on aina puolueet. Niillä on se oma agenda, niillä on se oma suunta, niillä on se oma tehtävä. Ja ne tekee sitä. Se on, näin se vaan on. Kun mä puhutaan niin tavallaan tuosta pahasta energiasta, näin, niin ja siellä oli, niin kun puhutaan vankilasta, niin siellä on, voi olla synnittömiä ja viattomia yksilöitä myöskin, mutta siellä on myöskin niitä pahoja, oikeasti pahoja. Ja sä varmasti oot kohdannut niin kun oikeasti pahaa. Tai uskotko sä siihen, että joku ihminen voi olla oikeasti pohjimmiltaan paha? Koska tästä mä vähän pohjustan tätä kysymystä. Että me puhuttiin tästä yksi päivä Melissan kanssa, ja odotaan nytten esimerkiksi pahuuden huippu, jonka jokainen tietää on kuullut, Hitler. Hän loi uskomattoman paljon pahaa tähän maailmaan, mutta hänen pään sisällään hän kuvitteli tekevänsä hyviä asioita. Hän kuvitteli puhdistavansa maailmaa niin kuin huonoista ihmisistä ja näin ja luomaan arjalaista rotua. Se kuvitti sen oman pään sekaisin olevan pään sisällä oleva intentio oli hyvä, vaikka se teki pelkästään tai ei pelkästään, mutta niin kuin pahoja asioita. Tapasitko sä siellä tai huomasit sä, tai uskotko sä ylipäätään, että on mahdollista, että joku ihminen on vaan täysin pelkkää pahuutta ja mustaa? Pari tuommoista pikku yksityiskohtaa tuosta noin, että no joo, Hitler teki mitä teki, onnistumissa onnistui, epäonnistumissa epäonnistui, sanotaanko näin, että monta miljoonaa niitä nyt oli, mitä on laskettu. 6-8, mitä nyt olikaan. Mutta monta ihmistä kristinusko tai Allahin uskominen on poistanut maan päältä. Ja sitten se, että nekin on aina, ei se ole se yksi ihminen, joka ne on laittanut pois päältä. Se on, joku on kehittänyt jonkun ajatuksen, jonkun ideologian, jonkun suunnan, jonkun agendan, jonka mukaan sit muut ottavat siitä kiinni ja alkavat toimia sen mukaisesti omien päätöstensä, niin kuin omien ajatusmallinsa mukaan niin kuin johdosta siihen päälle. Ja se, että joku voi olla paha, niin joo, joku voi olla syntymästään semmoinen, että siitä tulee se paha energia, mutta se on yksi kosketus, millä se muuttuu hyväksi. Se on yksi kosketus. Ja se voi olla vaan, että se on ajan jakso, mikä sen ihmisen pitää käydä läpi. Koska tietyt asiat tapahtuvat ja tarvitsevat tapahtuakseen tiettyjä asioita. Sitten, että kenen vinkkelistä me niitä katsotaan, niin se onkin sitten ihan eri juttu. Mä voin piirtää sulle tuohon kutosen tuohon linssiin, niin sulle se näyttää toiselta puolelta pöytää ysiltä. Ja me ei tulla ikinä ymmärtää toisiamme, vaikka me kuinka nähdään se sama kutonen ja ysi. No, me puhutaan nyt ihmishengistä.
Mutta niin se vaan on. Me ollaan pelinappuloita jollekin silti aina ja numeroita. Vaikka se on vaikea hyväksyä ja sisäistää ja näin, mutta katoppa sitä sun sotuus ja katoppa sitä sun väestörekisterikeskuksen kuvioon, niin sieltä se löytyy. Ei meistä kukaan välitä sen enempää muuta kuin meidän omaiset ja jotkut meidän muut läheiset. Että me ollaan vaan numeroita loppupeleistä tässä koko hommassa. Energianumeroita. Niin, matematiikka on ihan kaikessa läsnä kyllä, että siitä ei pääse mihinkään. Ja sitten tiedeuskovaisille se vielä, että tieteeseenä pitää aina uskoa myös, että toi vitsi, kun mä tänään nauhoitin toisen podcastin ja mä just puhuin tuosta tiedeuskonnosta, että tiedekin on yksi uskonto, että ihmiset, niin kun, se mihin ihmiset uskoo, niin jos sä kysyt, no mutta kun tieteessä on perusteltu sitä ja tätä, no kerro mulle, miten se tutkimus nyt tehtiin. En mä tiedä, kun mä vaan luin, että on tehty tutkimus, ja se on sille se absoluuttinen fakta, että kaikki tämä perustuu loppupeleissä niin jonkin sortin uskontoon. Niin, no siis tiedeuskovaista haluaa, että me uskotaan tieteeseen, mutta silti ne haluaa myös, että me uskotaan siihen, että kaikki alkoi niin kuin ihmeestä, eli Big Bangista. No niin. Ja sitten, oliko se Pascal vai hetkinen, taisi olla Sartre vai Pascal, joka näki sen unensa modernin tieteen tuommoinen propulsori, niin mistä se alkoi se kaikki, niin hän näki unen, jossa enkeli tuli sanoa sille, että luonnon voi mitata ja punnita, ja teidän tulisi tehdä näin, jonka jälkeen sitten moderni tiede lähti eteenpäin. Ja se oli enkelin sanoma, että jos nyt on historia kirjoihin uskomista, niin se on enkelin ja Big Bangin saattelema tämä tiede. Meillä on muutamia kommentteja, vähän tiukempia kommentteja, tai kysymyksiä voidaan käydä tässä vielä läpi. Siis mulla on itselläni pari tuohon kysymystä, mutta otas me napataan tuolta muutamia. Eli tässä on nyt aika raaka kysymys, Toni, ei tätä tarvitse vastata. Tämä voidaan aina poistaa myöskin podcastista, mutta en ole edes kysynyt tätä Tonilta henkilökohtaisesti. En ole asian niin kuin, se on pois minusta. Mä vaan sanon aina, niin kuin, että pois minusta, niin kuin puhuttiin uskonnosta muutenkin, että kukin uskoo, mihin uskoo, on sitten tiede, uskonto tai tarina, yliluonnollinen kokemus tai mikä ikinä sanoma, tuomarin päätös. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, kun niin kuin ihmiset sanoo, että sä oot tappanut naisen, tai niin kuin, että ne halveksuu sua, tai puhuu jossain kommenteissa, tai sä varmasti siviilielämässäkin internetissä, niin se varmasti kummittelee ehkä lopun elämää, sitä kysymys, tämä ajatus ihmisistä. Miten sulla on ollut aikaa miettiä tätä asiaa? Mä en tiedä, mitä on oikeasti tapahtunut ja pois se minusta, niin kuin mä sanoin, mutta miten sä itse tälleen niin kuin sanot tähän? Mä ymmärrän ihan hyvin niitä ihmisiä. Mä ymmärrän ihan siis täysin periaatteessa, koska mä en itsekään tiedä koko keisistä ihan kaikkea, mutta se kuva, mikä ulkopuolelta tulee, niin se on just se. Mutta se, mitä mä tiedän, mihin mä osallistuin, mitä mä tein, niin se pelilauta ja ne pelinappulat on sen verran monimutkaisempia ja laajempia, ja niissä on hyvin paljon semmoisia arvoja kiinni, jotka on tuhoutumattomia niin pitkään kuin ne itse tuhoaa. Ja niiden takia mä jouduin vankilaan, ja vankilassa sain vielä toisen tuomion sen jälkeen lisää, että mun tuomio nousi sinne 28 vuoteen melkein, vaan sen takia, että mä pidin pääni kiinni ja olin hiljaa ja
ei niin kuin olisi sovittu. Toi on se alamaailman sääntö ja lupaus kyllä toki, että siitä sitten, mutta mä niin kuin mä sanon sen, niin kuin, että no mitä Tonikin on sanonut järjestäytyneeseen rikolliselämään liittymisestä, että kyllä siinä vähän niin kuin siinä vaiheessa tajuta, että tässä saattaa tulla kakku syystä tai toisesta, että tavallaan niin kuin, että niin kuin se, en mä nyt en halua sanoa, että sä tavallaan ansaitsit sen, mutta tämän lakijärjestelmän nimissä ja näin tekoja sun tapahtumia, niin niiden puolesta sä joka tapauksessa sinne jouduit, mutta sit sua syytetään tuosta asiasta, johon sä oot toki sit ottanut oman kantansa. Ja mä silloin, kun mä, ennen kuin me puhuttiin ja mä kuulin susta, mä googletin sut ja mä luin just sen, mitä nämä ihmiset, sun muut kommentoijat tietää, koska ne ei ole sulle puhunut, ne ei ole sun kainaloitas haistanut samalla tavalla kuin minä. Mä tiedän aika hyvin sun niin kuin tavalla, että sen takia, että mä luin ja kuulin sen tarinan sieltä, ja mä en ole ikinä Tonille puhunutkaan, niin mä ajattelin, että on kyllä, siinä vaan vittu, kun se vaan haisi niin pahalle se koko juttu, tiedätkö, miten se niin kuin netissä näki. Ja se mä ajattelin, että okei, mä en ole ollut ja mä oon nähnyt kans kaikennäköisiä vääränlaisia niin kuin, no miten kaikki tuodaan esille, vääränlainen esille tuonti, niin mä ajattelin silloin aluksi, että okei, no mä en tiedä, onko tää totta ja mitä tässä nyt on tapahtunut, mutta mä haluan kuulla, mitä täällä kaverilla on sanottavaa tavallaan, ja niin kuin, että pois se minusta, ja sit kun mä aloin tuntea ja haistaa sua, tiedät sä, niin mä ajattelin, että okei, no nyt tässä on jotain, niin kuin, että tiedät sä. Niin, mä en ole ikinä sinulta kysynyt tätä kysymystä, ja mulla tuli jopa vähän ahistava olo, kun mä tuosta niin lähdin tuomaan tuota esille, että me ei ole ikinä puhuttu, me ollaan puhuttu paljon tosi monista ja diipeistäkin asioista, mutta tuosta me ei ole ikinä avattu tätä keskustelua. Että joo, ei siinä ole mitään ihmeellistä siinä hommassa. Niin, se on, siinä ei ole mitään ihmeellistä, eikä se niiden ihmisten mielipide, niin eipä mulle ole päin naamaa sitä kukaan tullut sanoa. Ja eipä siinä ole mitään, ei muutu mikään, vaikka tulisikin, että näitä keyboard-kommandoja nyt on aina siellä täällä, että ei se nyt on ihan, se on ihan hyvä, että onkin oikeastaan ihmisillä on ilmaisuoikeus ja sananvapaus ja kaikki tommoset, ja jos mä annan sen mennä mun tunteisiin, niin silloinhan mun itsekontrolli on jo mennyt, että se vaan. Heillä on ihmisillä on oma oikeutensa ilmaista itseään, ja mä tiedän, että ne ei tiedä tästä keisistä yhtään mitään. Ja ne, ketkä tämän keisin tietää, mistä tässä on kyse, niin ne tietää. Ja ei mun siitä tarvitse sen enempää mitään todistella kenellekään. Mulla on ihan sama, kenelle mä oon syyllinen, kenelle mä oon syytön, kenelle mä oon uhri ja kenelle mä oon niin kuin pahantekijä. Ja ne on mielipiteet, ne on näkökantoja, ja niin pitääkin olla. Mä oon ihan tyytyväinen näin tähän. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Joo. Miten oota, mä katson tässä. Jos täällä on vielä jotain hyviäkin fiksuja kommentteja. Tosi paljon ihmiset haluaa Tonia lisää. Tätä katsojakommenttia. No tässä on hyvä, tätä mä itse asiassa hainkin tässä. Eli psykedeeleistä. Niistä sulla on jonkin verran myöskin kokemuksia, no tavalla tai toisella ajahuoskaa sun muuta, niin millä tapaa nämä on muokannut sun elämää? Milloin nämä niin kuin on tullut enemmän osaksi sun elämää? Oliko ne ihan niin kuin kauan aikaa sitten vai? Nuoremmille kuuntelijoille ja katselijoille, niin Vaalilan ammattikoulu ei varmaan sano mitään, mutta silloin olisiko joku 15-16 varmaan, kun mä siellä olin, ja siellä oli ihan semmoinen Suomen mittakaavassa semmoinen ihan suht iso tuommoinen kuvio tapahtumassa silloin, ja silloin hetkonen, sä oot ollut 96, sä oot syntynyt, milloin sä oot syntynyt? 93, joo.
No joo, sä oot ollut semmoisessa vähän vaippajien jälkeen silloin, kun näihin hommia aloittiin. Mutta, mä olin vielä 2000 vuonna vaipoissa, älä huoli noin. No ei siis niihin aikoihin silloin niin LSD teki aika semmoista, Suomessa semmoista uutta nousua ja näin. Ja siihen tuli perehdyttyä sitten jossain vaiheessa vähän tarkemminkin. Ja ihan ensimmäisestä kerrasta lähtien, niin kyllä mä olin vähän ihmeessä, niin että miten tällainen on niin kuin kielletty ihmisiltä. Mutta se oli silloin 9 jotain, että nykyään on jo terapioita ja vaikka mitä olemassa. Ja itsekin olen tällaista terapiaa heti silloin poistuttua, niin aloitin tekemään ja tein ihan pitkän kaavan mukaan. Ja mistään en voi sanoa, että suosittelen kenellekään edes kakala käyntiä, se on jokaisen oma valinta, se on jokaisen oma fiilis. Sun mieli on sun mieli. Miten se on, niin onko se vaikuttanut sun elämän arvoihin, koska se mitä sä näet ja koet ja näet ehkä uuden perspektiivin kaikkeen elämään, kuolemaan, sun muuhun, niin vaikuttiko se, muuttiko se sun suuntaan jollain tapaa? Se vei mut lähemmäksi Jumalaa, se vei mua lähemmäksi niin kuin henkisyyttä, se vei mua lähemmäksi energioita, se vei mua lähemmäksi luontoyhteyttä, sydäntietoisuutta, meditaatio, tommoset, niihin alkoi syventyä enemmän. Totta kai, sanotaanko näin, että no tämmönen täytyy siteerata vaikka Alan Wattsia tässä vähän, että siinä vaiheessa, kun sä kuuntelet radioa ja sun puhelin soi ja sä vastaat sun puhelimeen, niin siinä vaiheessa, kun se viesti on kuunneltu, niin sä paat sen puhelimen pois. Että sä jää sinne linjoille ja odottelee, että tulisikohan sieltä vielä jotain. Että sit, kun sä oot kuullut sen viestin, niin sä oot kuullut sen viestin. Että sä oot kuunnella sen viestin uudestaan, niin sä kuuntelet sen viestin uudestaan. Ja itsestä tuli kuunneltu aika moneen kertaan ne viestit, niin mutta mun mielipide ei merkitse tässä asiassa yhtään mitään, että ei suuntaan eikä toiseen. En voi suositella enkä voi varotella kumpaakaan. Ei kuulu mulle se homma. No jätetään suosittelu pois ja me ei suositella. Sanotaan nyt vaan, miten ehkä, jos se on vaikuttanut omaan niin kuin ajatusmallin tai perspektiivi, koska mä voin esimerkiksi sanoa sen, kun sä äsken sanoit, että jos sä kuulet sen viestin, sä oot kerran sen kuullut. Mulla oli ajahuaskassa, mä oon käynyt, en tiedä, +10 kertaa ja näin. Ja sit vika ajahuaska oli vähän niin kuin sillain, ne oli vähän sillain, että niin kuin, että mitä sä täällä vielä teet? Eikö mä kerron sulle, mitä sun pitää tehdä? Että miksi sä tuut tänne uudestaan? Niin kuin, se oli vähän niin kuin sillä, että ne vaan käännytti mut vähän niin kuin pois sieltä. Mä en ole sen jälkeen käynyt niin kuin vuoteen, mutta nyt mulla on ollut vähän semmoinen fiilis, että vähän semmoinen kutsumus, että nyt tarvitsisi taas käydä ja me ollaan menossa nyt taas pitkästä aikaa itse ajahuaskaan, että mulla oli vähän niin kuin tauko siinä just ton takia, että mulla vaan tuli semmoinen, niin kuin, että mä sain selville nyt sen, mitä mun piti saada siihen vaiheeseen elämään, ja mun täytyy tehdä ne asiat ja tehtävät, mitä piti, mä olin oikeassa paikassa, mutta nyt vähän niin kuin semmoinen, että mitäs nyt, että mennään uudestaan sinne, mutta onko sulla, mä LSD:stä voin sanoa sen, että mä olin tosi skeptinen siihen, koska mä pitkän aikaa, siis tosi pitkän aikaa. Niin kuin, ja sitten kun mä koin sen, niin mä just toi, mitä sä sanoit, että tavallaan miksi tätä paheksutaan. Ja miksi mä olin niin skeptinen, miksi mä niin kuin ajattelin siitä, niin kuin, miksi mä varoin sitä LSD, että on kuullut huhuja ja demonisoitu, ja joo, sä sekaat sit sun muuta. Mutta se, mä en ehkä oppinut LSDstä samalla tavalla asioita, kuten niin kuin ajahuaskat, bufo, vismeo, mutta niin kun LSD oli jo mulla semmoinen, niin kun, että se ehkä laajensi mun ajattelukykyä ja perspektiiviä ja myöskin sitä ymmärrystä ehkä kuolemaa ja elämää. Joo, kyllä se sitä niin kun syventää sitä sun yhteyttä ykseyteen ihan varmasti, jos sen kanssa istuu ja sitä ei ota johonkin, tiedätkö,
jumppaa reiveihin niin kuin, ja mene sinne sitten sykki. Tota mä en ole tehnyt itse kyllä. Joo. Mä en ole psykedeelle kuin tolle ikinä ottanut. Ne on ollut aina sitten, että mä menen alasti pyörin nurmikolle mieluummin, tiedätkö? Se on se, mitä mä teen. Niin, mä oon sitä sukupolvea, että meillä on ekat reivit ollut 93. Että silloin näitä Members of Mayday -meininkejä mun mielestä silloin oli reivikulttuuri on vähän niin kuin meidän tai sen aikaisen nuorison kirkkokulttuuri, että sinne mentiin, kokoonnuttiin, päästiin euforiaan tavalla tai toisella ja sitten siitä se homma sitten lähti eteenpäin. Oli semmoisia kokoontumisia, missä tanssittiin ja haettiin jonkinlaista yhteyttä johonkin ja sitten siihen jokaisella oli se oma menunsa siinä sitten. Mutta hyvin paljon jos miettii, niin hyvin paljon maailma on mennyt eteenpäin siinä, että nykyään on maita ja paikkoja, joissa esimerkiksi sotaveteraanit voi käydä ketamiini- tai MDMA-terapiaa ja vaikka mitä, että ja ihan hyvä näin, että mut paljon ihmisiä on pitänyt joutua vankilaan ja kärsiä siitä, että joku voi nykyään alkoholiongelmaansa vaikka sienillä hoitaa tai MDMAlla hoitaa tai lopettaa tupakointia tai päästä peliriippuvuudesta tai mistä nyt alunkaan päästä eroon jostain traumoista, hyväksikäytöstä, mistä tahansa tuommoisesta, niin paljon ollaan menty eteenpäin. Et jos miettii sitä, että mun organisoituneen rikollisuuteen, en sano liittyminen, mutta sen kanssa työskenteleminen, niin johtui ihan siitä, että kannabis oli laitonta. Niin, ja jossain paikassa on ihan laillista. Että me eletään tämmöisessä maailmassa, missä software-sovellukset päivitetään. Meillä tulee viikoittain sun pankkisovellukseen uusia päivityksiä, mutta meidän lakikirjoihin ei tule. Sovelluksia pystytään päivittämään viikoittain, mutta sitten meidän perustuslakeja ja sun muita tommosia niin ei päivitetäkään sitten. Ne, niin meneekin sitten aina se 50 vuotta, 30 vuotta, 80 vuotta. Me eletään tämmöisessä arkinaikaisessa maailmassa, missä tiedon nopeutus ja hidastuminen on yksi kontrollointitapa. Ja ne, ketkä ne lait tekee, niin niillä on aina fyrkkaa. Ja niille se toimii. Ja niin se tulee aina ole. Ei me kansalaiset paljon täällä päätellä. Ne, kenellä siis kansalaisuus on. Vedetään tähän loppuun vielä semmoinen kysymys, kun ollaan nyt puhuttu tuosta aiheesta kuolemasta, elämästä sun muusta. Psykedelit sun muutkin avartaa sitä paljon ja sä nyt oot nähnyt kuolemaa paljon ja jollain tapaa myös elämää. Niin mitä mieltä sä oot elämästä ja kuolemasta, kun sä oot sanonut, niin kun uskot siihen just, että kaikille on kirjoitettu se päivä tavallaan, milloin se täältä lähtee ja näin. Sanoit ihmisille, että ei tarvitse tavallaan pelkää sitä kuolemaa, niin mikä sun ajatus on kuolemasta? Osaatko sanoa sun, ja tämä on nyt taas ihmiset, että ei tarvitse kenenkään lähteä henkselestä irti ja vetää herneitä nenää, että kaikki nyt pysyy housussansa, mutta nyt vaan kuunnellaan vaikka Tonin uskontoa ja uskomusta siihen, että mitä sä Toni uskot, että tapahtuu, kun sä kuolet? Mä en voi sanoa, että mihin mä uskon. Mutta mä sanoisin, että se on meidän elämän tärkein tapahtuma. Ja niin usea 10 poislähtöä, mitä mä oon etuoikeutetusti saanut seurata vierestä, olla läsnä. Niin. Suurin osa muistaa sen kyllä, että nyt se tapahtuu. Ihmiset tietää sen, että no niin, nyt se tapahtuu. Ja joskus me, ketkä siinä ympärillä ollaan, niin me ei edes tiedetä, että niin tapahtuu. Ja me ei uskota, että niin tapahtuu. Mutta se henkilö tietää, koska se muistaa sen. Ja ilman sitä meidän elämä olisi yhtä helvetti, sanotaanko näin. Pahin rangaistushan täällä olisi, että täältä ei pääsisi pois. Ja
ja se on se elämän kliimaksi oikeastaan. Sitä pitäisi alkaa miettiä ihan eri tavalla, koska se on se päätapahtuma. Se on se, kun se viimeinen sekunti tulee, niin kaikki muuttuu sen takaa. No joo, mä uskon tuohon. Haluatko sä vielä kertoa, mitä sä tarkoitat silloin, kun sä sanot, että ihminen muistaa sen? No hyvin monet. Hyvin monet, kenen kanssa mä oon ollut siinä tilanteessa, että voin tähän loppuun kertoa vaikka semmoisen pikku tarinan näin, että oli semmoinen todella niin kuin lahjakas kaveri, sellikaverina, ja se oli sitten paikallisen rikollisorganisaation niin kuin leivissä, ja sitten oli jotain poliittisia pikku alamaailman kuvioita tapahtunut, ja sitten hänelle tuli sitten ilmoitus, että me oltiin itse asiassa viikkoa oltu arestissa, että kukaan ei päässyt ulos, mutta sitten tuli ilmoitus sen viikon aikana meille sinne selliin, että kerää kimpsus ja kampsus ja lähdet raiskaajien osastolle, että jos sä tuut ulkoilualueelle, niin sut lähtee henki. Ja sitten, no siinä oli sitten vielä, meille tuli ilmoitus, että viikon päästä aukeaa ovet. Että niin siinä viikon verran sitten odotettiin. Ja tämä mun kaveri, niin me sanottiin sille monta kertaa, niin kuin, että mietin nyt tarkkaan, että sä tiedät, että ei tuolta niin kuin, ei tuolta ole moni palannut pois, niin kuin, että jos tämmöinen ilmoitus on tullut, niin se homma tapahtuu kyllä. Et ihan miten nyt vaan, että päätös on sun, mutta ei kukaan tukellekään sano, että kerää kimpsus ja kapsus ja mene sinne pedofiilian raiskaajien osastolle elää vielä toiset 10-15 vuotta, kun se oli ollut 15 kiinni. Niin. Siinä nähdään, tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen tilanne, että meillä on elämässä sellaisia hetkiä, milloin sun kunnia voi olla sun hengen hinta, mutta sun kunnia voi myös olla se, mistä sut tullaan muistaa aina. Olit sä sitten marttyyri tai et, olit sä syyllinen tai et. Mutta se, miten sä siihen sun loppuus astelet, se, miten sä sinne menet, se, miten sä sen otat vastaan, niin sitä ei pysty kukaan muuttaa. Ja tämä mun kaveri monen päivän sisään siinä se sitten päätti, että hän tulee menee sinne ulos ja hän tulee, jos hän ei kuulu kuolla, niin hän kuolee. Että ei se ole. Ja eli elämänsä siinä ihan normaalisti meidän kanssa siinä sellissä arestissa, meitä oli 7 siinä. Ja se oli semmoinen tyyppi, että just ne 1000 punnerusta päivässä meni ja niin kuin oli hyvinkin vahva ja lahjakas ja kaikin puolin loistokeppu. Ja vaikka olikin tommoinen 30 vuotta tuomio niskassa, niin kuin näin, niin loistoheppu. Mutta näin nyt oli ja mentiin sinne ulos ja siinä ennen kuin lähdettiin ulos, niin se oli 2 päivää siitä, niin se oli alkanut jo, se oli alkanut jo sen puhuminen siitä, niin kuin, että kyllähän hän tietää jo, että tämä loppuu tämä homma. Mä oltiin, että miksi sä sitten kerää kamoja, niin kuin, että lähde pois. Että, niin kuin, että kerää kimpsus ja kampsus, niin mä haluan, että mä muistetaan sille. Mä tuun kuolemaan joka tapauksessa. Että menin mä sinne raiskaajien osastolle tai menin mä tuonne pihalle, niin mä tuun kuolemaan joka tapauksessa. Sitten mä oltiin, niin kuin, että ei se nyt, että miten mukaan näin. Ja, ei se oota, mä haluan selventää. Elikkä oliko tilanne nyt se, että häntä syytettiin raiskauksesta ja hänet... Ei, kun siis me oltiin siellä meidän normaalilla osastolla, mistä sitten, jos sä haluat lähteä karkuun, niin sitten sä pyydät siirtoa lisko-osastolle suomeksi niin sanotusti, missä on sitten kaiken maailman niin kuin, ei-pidettyjä henkilöitä. Niin, se on se sun vaihtoehto, että oot sitten lopun tuomio siellä niiden kanssa, etkä sillä puolella, missä on sitten organisaation porukkaa ja niin sanotusti kunnon tyyppejä. Okay. Niin, sitten se vaan sanoi tälle, että se on, hän tietää jo, että hän kuolee. Että kun meni hän sinne tai tonne, niin tämä homma tulee tapahtumaan. Hän ei halua, että hänet muistetaan sellaisena tyyppinä, joka myönsi olevansa väärässä, vaan hän tietää, että hän on oikeassa, mutta jos hänen pitää kuolla sen takia, että hän on oikeassa, niin sitten hän kuolee. Ja sitten kun me mentiin ulos, meidän selliovi aukesi
mentiin turvatarkastukseen, niin se halasi mua siinä ja sanoi, että älä rukoile mulle. Ja sitten käveltiin sinne ulos ja ei siis kauan mennyt. Ja se on minun kovin hetki kyllä nyt katsoa vierestä, kun joku tuommoinen asia tapahtuu. Ja siihen ei yksinkertaisesti voi tehdä yhtään mitään. Mutta näin tuli tapahtua. Se oli, näin sen kuului mennä. Niin se vaan on. Ja niin se itsekin sitä sanoi. Mutta sitten kun tultiin takaisin ja niitä sen kimpsuja kampsuja siinä alettiin sitten paketoimaan niin kuin veke ja niistä ei ikinä muuten ole hirveet huutoa, että anna mulle toi ja anna mulle toi ja kukaan ei halua. Niin Dead Man's Boots on niin kuin semmoinen, että kukaan ei halua. Niin sitten niitä kerättiin niitä kimpsuja kampsuja siinä sitten, niin tuli vähän semmoinen olo, niin kuin, että sitten kun tuommoinen homma toistuu monta kertaa, että se ihminen tietää, että tämä on nyt tässä. Ja sä itse näet sen ei-mahdollisena tai semmoisena, että ei tässä nyt mitäänkään. Ja se ihminen sanoo, että ei, mä tiedän, että mä lähden kohta. Että kuuntele tarkkaan, mitä mä sanon. Se tulee semmoisella vakaumuksella se homma. Että sitä ei pysty teeskennellä ja sitä ei voi muuta kuin uskoa, että tuolla on jotain muuta sen jälkeen, jonne täältä sitten mennään. Koska sitten taas myös, kun joskus kun jonkun piti kuolla ja se ei kuollutkaan jostain ihme syystä, vaikka kaikki lääketieteelliset faktat olisivat niin ollut siihen suuntaan, että kyllä nyt tuommoinen 76 puukoniskoa kurkkuun, niin pitäisi ihminen kuolla siihen, mutta ei se nyt vaan jostain syystä kuollut. Niin sitten kun alkaa näkeä tuommoisia juttuja kymmeniä, niin sitten sä alat vähän vetää semmoista johtopäätöstä siitä, että niin, että tämä onkin nyt vähän eri tavalla tämä homma, kun sitä on kuvitellut ja miten Raamattu sanoo ja miten on jossain opetettu. Ja tämä on just se syy, minkä takia mä en hirveästi edes dikkaa näistä hommista puhua, koska nämä on kumminkin vähän eri hommeleita kuin joku sörkäs hammasharjalla perseeseen rassattu subunisti, mikä sitten kumminkaan ei siellä niin kuin, ei pidä lähteä vertailemaan, mutta sanotaan näin, että tämä kuolee 6000 ihmistä joka vuosi itsemurhiin vankilassa. Että siitä voi vetää johtopäätöksiä. Suomessa on ehkä yksi maailman parhaimmista vankeenhoitolaitoksista ja siitä yritetään tehdä jotain kauhutarinoita, niin mä jätän ne niille, jotka niistä haluaa puhua. Mä jään tähän vähän luukurkkuun nyt. Me laitetaan nauhoitus tästä kiinni. Siinä ihmiset voi kommentoida taas lisää Tonia. Kommenttikenttä, jos haluatte nähdä part 3, tämä ehkä jätti sitten vähän enemmän nälkää ihmiselle. Ihmiset kaikki, mä pyydän, että te kaikki käytte seuraamassa Toni Instagramiin. Voitte laittaa Tonille viestiä, jos teillä on kysyttävää tai huolia tai murheita. Joo, mulla on itse asiassa, täytyy muistuttaa tässä näin, niin meillä on tuollainen sosiaaliprojekti täällä näin, mitä mä oon vetänyt tässä näin salin alusta asti, niin Fight Center Garopaba Instassa. Käykää tsekkaamassa. Tehdään töitä siellä elämänmuutosta haluavien nuorten kanssa, kenelle, ketkä jotkut tulee suoraan vankilasta tai kartellihommeleista pois. Ja yritetään urheilun ja taiteen kautta antaa nuorille uusia mahdollisuuksia kamppailun tai taiteen parissa. Ja meillä on nyt tuommoinen asuntola siellä, missä on 12 urheilijaa, kenellä on kaikilla tämmöinen tausta. Kodittomuus, rikollisuus, päihteet. Ei kaikilla, mutta sanotaan, että
siellä on semmoisiakin seassa ja annetaan heille asuinpaikka 2 ruokaa päivässä ja mahku treenata. Vähän niin kuin tämmöinen valtion, niin kuin tämmöinen sponssi, minkä valtio antoi mulle tuossa noin 10 vuotta sitten, että 2 ruokaa päivässä ja lupa treenata. niin tämmöistä hommaa ollaan viety tuossa eteenpäin ja paljon on tullut jengiltä sponsseja ja apuja ja tällaista kaikkea. Ja tämä on nyt se homma, mitä täällä tehdään, että jotkut jossain vaiheessa tuolla tulee jotain viestejä välillä ja makea saada viestejä kaikenlaisia, mutta hyvin vähän tulee negatiivista viestiä, mutta sitten ne, ketkä sitä negatiivista puolta haluaa pitää yllä, niin pidetään, mutta mä teen nyt näitä hommia ja mä teen niitä sillä samalla uskomuksella ja vakaumuksella, millä mä tein rikollisuutta. Ja me tullaan menee pitkälle tässäkin, että ottakaa seurantaa ja ei mitään, ei, täällä on. Pystyykö, jos joku suomalainen nyt vaikka inspiroitunut tästä, haluaa oppia kamppailulajeja tai tälleen, niin pystyykö ne olla sun jollain tapaa yhteydessä, pystyykö esimerkiksi tulla? Loppupeleissä lentolippu Brasilia on halpa, Brasilia on suht halpa paikka muutenkin, että jos joku haluaa vaikka kokea Brasilia, haluaa vaikka päästä vähän treenailemaan, majoitatteko siellä tämmöisiä ihmisiä ollenkaan, onko niillä mahdollisuuksia, jos te haluaa vaikka sponsoroimaan tätä? Meillä on tästä projektista semmoinen mahku, siellä on erilaisia paketteja, mitä voi niin sanotusti ottaa haltuun tai omistaa tai olla mukana, missä tietyllä summalla ihminen, joka tuommoiseen haluaa investoida ja haluaa olla mukana tuommoisessa, kaikki on siis tilitetty, kaikki on täysin open books, ja meillä on täällä semmoinen mahku laittaa ihmiset semmoiseen paikalliseen siistiin mansioniin ja elää täällä, katsoa tätä meininkiä pari viikkoa täällä mukana ja nähdä läheltä, jos haluaa investoida tai olla sponssi tälle kuviolle. Lentoliput pitää itse hommaa, mutta loppu on meidän taskusta täällä. Sitten vierailu, niin sanotusti jos haluaa tulla vierailemaan, niin tällainenkin on olemassa, mutta tämä projekti on vielä sen verran nuori, että me kehitellään vielä tätä, koska jokaisen urheilijan ylläpitoon menee kumminkin jonkin verran rahaa, ja mä revin niitä omasta takataskusta kumminkin minkä kerkeen, ja onhan tässä ihmisiä, mitkä siihen investoi myös, ja mua on moni auttanut myös. Mutta sanotaanko näin, että duuni vaan kasvaa koko aika, että urheilulla ja taiteella on ehkä suurin sosiaalinen inklusaation ja uudelleen sosialisoinnin voima, mikä on mulle itselleni tapahtunut sen jälkeen, kun Vitor Miranda UFC:stä tuli käymään siellä vankilassa ja mut palkkasi sen sparriksi, niin siitä eteenpäin sitten mä sain mahkuja ja duunimahdollisuuksia eri saleilla, josta tämä homma sitten lähti eteenpäin, että nyt mä haluan antaa sen samanlaisen mahdollisuuden kenelle tahansa tuntemattomalle, joka mulle annettiin. Että ei tässä ole mistään muusta kyse muuta kuin laitetaan hyvä kiertää ja tehdään tätä hommaa, mihin uskotaan ja mikä toimii, koska se toimii mullakin, niin tämä kaava on aika lailla testattu ja hyväksi koettu niin sanotusti. Niin tämä projekti on kasvamassa koko ajan lisää ja esimerkiksi, tämmöinen esimerkki, että henkilö investoi 3-5 000 euroa tähän projektiin, koska meitä on 12 urheilijaa siellä kumminkin, ja ruuat, asumiset, uniformit, varusteet, kilpailumatkat, loukkaantumisia, vaikka mitä, niin tämmöiseen 3-5 000 euroon, niin sillä pystyy auttaa paljon, ja siitä sitten pääsee kiinnittämään itsensä tällaiseen unohtumattomaan kokemukseen, että voi tulla tänne näin ja olla pari viikkoa tuommoisessa paikallisessa ihan siistissä kämpässä asuun, ja
kaikki on meidän kontolta, meidän kustannuksesta pois. Tai siis me annetaan se tälle henkilölle, joka tänne haluaa tulla, tai niille henkilöille, jotka tänne haluaa tulla. Toki noita paketteja on vaikka minkälaisia, että jos joku haluaa logonsa laittaa meidän tatamiin tai seinille tai uniformoihin tai jotain tuommoista, niin ei muuta kuin sponssitoimintaa niin sanotusti liikkeelle vaan. Ja Toniin saa Instagramissa parhaiten yhteyttä, olisiko näin? Sitten laita tuohon alle se Fight Center Garopavan Instagram, niin jengi pääsee siellä chigaille. Mä laitan description boxiin, eli jos siellä joku ihminen haluaa vaikka tulla ylipäätään käymään Brasiliassa, päästä treenaamaan Tonin kanssa. Hei, mikä on parempi paikka oppii Brasilian jutsu kuin itse Brasilia? mä laitan description boxiin kaiken, mä saatan päivittää sen sitten, jos sinne voidaan laittaa jotain Google Drive-linkkejä ja sun muuta, josta on sitten enemmän tietoa. Mutta se description boxissa on linkki, kaikki paljon tietoa, laittakaa Toni seurantaan, laittakaa Tonille viestejä, jos haluatte hänelle jotain lähettää. Pyydän toki omalta osaltani sitä, että älkää menkö mun ystävälle vittuilemaan, loukkaatte myöskin minua. Kertokaa ihan mitä haluatte, sanokaa kaikki ihan mitä tulee vaan, niin anna tulla vaan. Okay. Otetaan vastaan. Okay. No. Toni on ihmeellinen hymytyyppi, että tuossakin mitä tarinoita kertoo ja nyt se hymyilee taas. Tuolta ihmiseltä sä et saa hymyä, vaikka kuinka sitä lyöt turpaa. Mä oon sen nähnyt nimittäin. Sä et sitä nyrkillä saa sen naamalta vittu pois. Niin, no sanotaan. Mutta noit on tommosia, mulla on suomalaisia asiakkaita. Tällä hetkellä ihan limitti, maksimimäärä, mitä mä pystyn pitämään ja mitä mä haluan pitää. Mutta tämmönen tänne voi tulla, me pidetään leirejä, sun muita tullaan pitää leirejä, missä ihmiset voi tulla tänne kokea vähän paikallista magiaa ja paikallista elämäntyyliä täällä luonnonseurassa sun muut, luonnon niin kuin, seassa ja kokemaan vähän sitä, millä tavalla täällä vaarallisessa Brasiliassa voi elää. Hei, mä lähden sponsoroimaan tässä sen verran vielä, että jos joku ihminen oikeasti lähtee sponsoroimaan, jos joku kuuntelee, se oikeasti haluaa luoda hyvää tähän elämään, jos sulla on se mahdollisuus oikeasti, että sä pystyt antaa hyvää, sä pystyt jakaa, antaa toiselle ihmiselle myös mahdollisuuden, jos sä oot vaikka itse joskus saanut jeesiä ja sä haluat antaa sen hyvän, ja sä nyt seuraat meikäläistä tässä vaiheessa muutenkin, niin jos sä lähdet sponsoroimaan, jos joku kuuntelee, lähtee sieltä sponsoroimaan, tulee tänne, niin mä lupaan tulla tapaamaan sua, mä tuun vien sut vaikka salille, jos haluat treenata, mä poltan sun kanssa paukut, mä voin sun kanssa yöllä kaljat, mitä ikinä, niin jos sä lähdet tuota sponsoroimaan, niin mä sponsoroin sun kanssa omalla ajallani ja huomiollani vaikka viikonlopun verran, että mä tuun viettää sun kanssa viikonlopun ja vaan siitä hyvästä, että sä lähdet tähän hommaan mukaan, että sä kumminkin seuraat meikäläistä, me asutaan Tonin kanssa suht lähellä, niin mä tuun sitten kanssa sua kiusaamaan ihan sen verran, että sä et enää jaksa katsoa mun naamaa, että sen mä lupaan. Kuulostaa aika hyvältä. Toivottavasti jotain tämmöistä joku päivä tapahtuu. Ja mä oon ihan vitu itsekäs, mä vaattelen, mä saan tekoselityksen mennä tapahtua niin taas tässä. Joo, no siis itsekyydestähän hyväntekeväisyys aina lähteekin, ettei kukaan pysty tehdä itse hyväntekeväisyyttä, jos se on itsekäs. Että mäkin olen sen verran itsekäs kaveri, että mä tarvittiin niin sanotusti treenivastustajia ja treenikavereita itselleni, niin mä perustin tämmöisen projektin, että mä saan tätä ihmismateriaalia tulee sinne meidän salille, että pääsee vähän. Saan niputettavaa. Niin, ja saan, ihmismateriaali on ihmismateriaali, se on tärkeä, hyvin tärkeä komponentti tässä koko kuviossa. Niin, se, mihin mun käsi ylettää ja mistä voi tuoda jotain yhteen, niin jos se helposti tapahtuu, niin miksei, totta kai. Mä voin avata sulle jonkun oven tuosta noin vaan, niin jakaa mä avaan. Eihän siinä ole mitään. Sama tekohan se on periaatteessa. Nimenomaan. Ja just tuossa edellisessä podcastissa puhuin, että sä voit olla hyvä ihminen tai paha ihminen, mitä energiaa sä lähdet. Meillä on semmoinen energiakeskustelu tuossa aikaisemmassa podcastissa. Että jos siellä joku nyt haluaa oikeasti lähteä ja haluaa jeesaa tai haluaa tulla täällä käymään, niin ota meihin yhteyttä. Kato, mitä me voidaan auttaa sua. Varmasti tulee olemaan ikimuistoinen reissu, mitä et ikinä tule unohtamaan. Sen mä lupaan sulle. Luvattu. Sovittu. No niin. Hei, kiitokset ihmiset, kun jaksoit taas kuunnella meidän tarinoita. Me ollaan tosi kiitollisia tästä, että sä jaksat tätä showta katsoa kautta kuunnella. Ilman teitä, no,
miksi me tehtäisiin, jos ei tässä ole seuraajia ja kuuntelijoita, joten kiitokset teille. Mä pyydän vielä kerran, että käykää kaikki seuraamassa ton ja laittakaa sille viestiä. Tsekatkaa description boxi ja nähdään ensi jakson parissa. Se on kiitos ja moro. Moi.